Hyvää iltaa luolasta. Hyvää iltaa luolasta. Niin näipä tässä pientä iltatuumailua ja tuossahan on nyt sähköpostissa ollut hirmu kuhina, kun minä olen näitä perhoja aikanut myyä. Näitä, niin onpa nyt yllätys, että joku kirjoitti mulle, että laittelin viesti, että joo, verottaja otetta yhteyttä ja työkkäri otetta yhteyttä tuet katkiin ja näin, niin olipa yllätys, että joku läski ruppei vinkumaan, kun on rahasta kysymys. Olipa hirveä yllätys, minä ihan hämmästyin. Enkä minä saa yhtään tämmöistä viestiä, mutta tulihan ne sieltä, joo. Sitten on sama henkilöni viisastellut. Kirjoittanut niin kuin viisaa tätä tietämys. Tästä huomasi, että tietämys on niin kuin kohilla, että ensinnäkin kirjoitti, että niin kuin spintupa, että mitä minä nyt aion myyä. Tai on kartoittanut, että ruppanko minä myymään vai enkä minä ruppa. Mutta joka tapauksessa niin siitä kirjoittanut, että eihän sitä ole tarpeeksi testattu. Ja sitten oli toinen, että sinähän olet vasta perhovehkeet hommannut. Niin siinä näkyy, että mitä tasoa se tietämys on tuossa, että vittu, eihän sitä millä perhovehkellä heitellä, että spintupaja heitellä virvelillä. No virveli kehitelty virveliä varten. Ja sitten se, että eihän sitä ole testattu. Vittu, sitä on testattu viimeiset 10 vuotta. Viimeiset 10 vuotta merikarvilla on spintupaja tuppeja testattu, niin eihän sitä ole testattu. Ja sitten Spintupaja on Euroopan suurimmilla kalastusalan ammattilaismessulla, niin siellä on spintupaja. Flash on voittanut Visitor Choice-palakinto, eli se on arvostetun palakinto. Se on messu, se on niin kuin yleisö äänestämä. Sitten Natural on voittanut, se on paras uutuustuote. Palakinto on voittanut. Spintupaja Paik on voittanut kansan Visitor Choice-palakinto. Ja Spintupaja Paik on vuonna 2016, eli viime vuonna, niin oliko Tanskassa, en muista tarkalleen nyt maata, mutta muistaakseni Tanskassa niin valittu parhaas haakivieheis, vuoden parhaas haakivieheis, ja Erälehti on myös valinnut, niin oliko Naturalli parhaas niin jalokalavieheis, en muista oliko Naturalli vai muistaakseni Naturalli, mutta kuitenkin niin siinä nyt vähän, että onko sitä testattu. Siinä on nyt sitä faktatietoa tähän niinku että siellä oli joku vähän niinku, no näin kujallahan nämä on yleensä, jotka pärisivät, niin sitä ollaan niin vitun kujalla näistä asioista, että ei niinku mitään järkeä. Otettavasti tuosta mulla on tämmönen kaveri, niin tämä minun kaveri tieltä, niin tämä kertoo tämän kaiken. Näihin viestiin niinku tämä älyllisen on. Tämä kertoo tämä nyt kaiken, mitä tämä nyt sanoo. Onko me rottajalle ilmoitettu? Onko me rottajalle ja nyt työkkärissä, nyt katkiaa tuet. Nyt katkiaa. Mutta näin se on. Tämmöstä se on, mutta minkäs sille mahdamme? Ei mitään. Minä porskutan täällä, homma jatkuu ja ruvetaan tekemään. Kato viehellä fyrkkaani. Näin, niin sillä saa taas joku läski vinkua. Mutta ei mitään. Näihin kuijatunnelmiin täältä.